Tämän päivän Suomi on liian kylmä ja itsekäs. Eriarvoistuminen kasvaa. Tarvitaan ihan uudella tavalla eettisyyttä ja yhteisvastuuta. Myös eduskunnassa. Olen monipuolinen osaaja. Minulla on 2 akateemista tutkintoa, laaja kielitaito ja arvokasta työkokemusta kansanedustajan työn kannalta. Pappina tunnen ihmiselämän monelta kantilta. Ihmisten ilot ja surut, huolet ja mielipiteet ovat minulle tuttuja. Olen 39-vuotias perheenisä, harrastan lukemista ja kirjoittamista ja liikuntaa. Olen sitoutunut omaan kotiseutuuni ja sen kehittämiseen myös tulevaisuudessa.